Moi! Hei, jos sä tykkäät pelottavista ja jännittävistä ja semmoisista thrilleri ja kauhukirjoista, niin mä ehdottaisin, että tykkääks sä esim. Lukee Akuankkaa. Tää on mun ajan paluu. Tässä on paljon kaikkea niinku liittyy kauhu ja thrilleri ja kaikkea pelottavaa. Siis kuten on kertonut, niin tässä on Akuankasta, Mikkihiiristä ja Pöllästärin Katsotaanpas. Tässä on, niin kuin olen kertonut aikaisemmin, niin kuin vaan tästä, että tästä on tehty tarinoita, mutta tästä on tehty myös elokuvia, mutta tästä on tehty oma tarina. Mut, ja sitten niin tämä Psyko. Ja sitten tämä Mikkihiiri Kultakuoriais tarina. Ja sitten tämä ensimmäinen, tämä Kreivin salaisuus. Ja sitten Aku Mikkihiiristä, kun Suojaimen hirviö ja Indian Hopo vesihiihto. Sitten tässä on vielä Roopesedästä, että Koolikkojen kapina. Sitten vielä tässä on vielä pari juttua. Pikku Aku. Mikä hätänä Aku? Ei mikään. Iltakuohimaiset valitsen kirja on tosi jännä. Ja sitten vielä Akuankka ja sitten tää Mikkihiiri, Hessususi. Ja vielä yksi. Ja sen nimi on, kelataanpas, Mikkihiiri, olematon aave.